Samalla tiesi, että Lynxin seuraavan vuoden piirustukset olivat kuumaa tavaraa. Niistä voisi järjestää pienen mukavan huutokaupan, jonka tuotoilla voisi ruokkia lopun elämäänsä tipuja Bahamalla. Kilpailevat kelkkatehtaat maksaisivat mitä tahansa saadakseen nuo piirustukset käsiinsä ja välttääkseen ne jatkuvat nöyryytykset, joita kehitysosastomme pojat olivat heille vuosi vuoden perään tarjonneet. Vuonna 70 maailman ensimmäisen joustavan jatkuperän. Vuonna 1978 hammaspyörävaihteiston, johon muut eivät pysty vielä tänäänkään. Vuonna 1980 liukutelastot myös leveätilaisissa malleissa. Ja vuonna 1987 maailman ensimmäiset synkrot, kelkat, joiden vaihteet toimivat vauhdissa. Minä jos kuka tiesin, että he olivat valmiit tekemään mitä tahansa saadakseen nuo piirustukset. Ilti edes minä en osannut odottaa sellaista mielikuvituksen lentoa. Onneksi olin jo partioaikoina tyttöjen kesäleirin naapurissa oppinut olemaan aina valmis. Tällä kertaa olin valmis hyppäämään pihalla odottavan Lynx 250 synkronisatulaan ja ajamaan noita onnettomia piruja vaikka maailman ääriin. Piirustuksista tulisi olemaan heille paljon enemmän harmia kuin hyötyä, sen olin päättänyt. Synkro kiihtyi allani kuin lämmin verihevonen, sillä erotuksella, että synkrossani noita hevosia oli reilut parikymmentä. Easy Ride-jousitus nieli maaston rosoisuuden kuin saksalainen olutta, ja vaihteet lonksahtelivat pykäliinsä kuin käsiraudat pikkurikollisen ranteisiin. Korviini kantautuva lonksutus ei kuitenkaan ollut vaihteista peräisin, vaan kellokkaan kaulasta. Hetken kuluttua näin itse isännänkin porojensa keskellä, mutta se mikä varsinaisesti vangitsi huomioni oli hänen uutuuttaan hohtava kelkkansa. Helposti näytti lyhyttäläinen GL230 taipuvan poronhoitoonkin, vaikka helpon ajettavuutensa ja easy ridensa puolesta se sopisi vaikka nuorisokelkaksi. No, en tiennyt mitä tyttö ajoi takaa, mutta hän teki tarjouksen, josta en voinut kieltäytyä. Vaihdoimme kelkat ja vähän muutakin. Jälleen kerran yllätin itseni ihmettelemästä, kuinka loistavasti 250 kulki umpilumessa ilman synkroakin. Näissä oloissa lumiominaisuuksista oli, etten sanoisi kouriin tuntuvaa hyötyä, samoin kuin lämmitetyistä kahvoista, jotka kuuluvat jokaiseen Lynxiin vakiovarusteena. Aloin juuri saada roistot näköpiiriini, kun ne päättivät yrittää vanhaa katoa ruuhkaan temppua.
Koska olen vähän liian vanha uskomaan silmänkääntötemppuihin, vaihdoin alleni tuliterän GL 3300 ja sulautuisin paremmin tähän sirkukseen. Tein karkean arviointivireen, sillä GL 3300 on paha vika herättää huomiota missä tahansa sillä ajaakin. Onneksi siinä on vakiovarusteena 34 hevosvoimaa, lyhyt telamatto ja easy ride. Yhdistelmä, jolla voi karistaa uteliaat mukavan vaivattomasti kannoiltaan. No, minun vaikeuteni olivat aika pientä koko luokkaa naapureitten ongelmiin verrattuna. Koska maasto nyt kuitenkin oli päättänyt heittäytyä poikkitaloin, tempaisin alleni GL 3900 Synchron.